ikinä muista, että tää ei osaa juosta shiftistä. Niin. Oho, anteeksi. No, ammu itse sitten. Ammun jo. Minun nappi. Ui. Ai. Minun nappi. Älä tule minun nappi. Siitä on kyllä ikuisuus, kun tätä on pelannut viimeksi. Mm. Mut kun ei oo toiminut, kun sä sait silloin sen nopeamman netin ja sen jälkeen ei niinku pystynyt ennen kuin mä sain ton. Hei, meillä soimii ehkä toi Bloody Trapland. Niin aivan siinkin oli se ongelma silloin. Uhuu! Se vaan on niin perseestä se koko peli! Toi sun viiris on aika seksikäs. Eiks oikein? Se vaan heiluu. Miten tää toimi? Tää piti joo. Ja sitten meidän piti tuo... Ehkä, en mä tiedä mitä... Niin tuo piti saada silleen, että se menee tohon. Noin. Noniin. Laita sä sitä pomppukeelia, niin mä pidän ton. Sitten meidän piti... Mä en ole todella hiljaisella minne mitään. Tähän hypätä, niin sit pääsee yli. VAH! Olen jumissa. Mihin sä meet? No kun minä en tiedä! Tule tänne! Aaaa! Nyt mä pääsin. Tämä oli tämä turhauttavin rata ikinä. Terve.com. Ei kun mitä, piste.com. Mikä terve.com? Terve.com. Hetkonen. Tämä auttaa paljon. pieni hetki, mä... mun pitää poistaa mun kuvanottonäppäin, koska se on kuu. Noniin, nyt se on nan. Oho, mitä sinä teet? Nyt se ei ainakaan kaatunut. Noniin, hyvä. Hetkonen, hei! How to hell we are going to get over there? Ota. Laita tohon se silleen, että tuo... niinku... Niin. Mitä sä teet? Mie en tiedä. Silleen, että se... Ei sinne! Kun siihen alemmas. Oh. En mie tiedä, auttaks tää mitään, mutta... Tätä me ollaan yritetty taas niin monta kertaa. Eiku hei! Kokeilehan mennä silleen, että sä meet tästä lujaa tonne reikään. Vai pystyt siihen, kun... Aa, joo, reikään. Reikään. Se onnistui hyvin. Tulit sieltä reijästä ulos edes? Tulin. Mie en nähny. Check. Oota. Mä tuun hyvin varovasti täältä. Entäs tuonne? Oota, hetkonen, mistäs? Ei, anteeksi. Mistä tämä osoittaa? Mä silloin olin niin hyvä osoittelemaan. F-stä. F-stä. Aa, hyvä idea. Käytkö sinä kokeilas? No niin, tämähän toimii. Hyvältä. Mihin tämä laitetaan? Laitetaan se tähän. Luulin, että kuolen. En kuollutkaan. Mulla oli... Mun pitäis oli tumma sininen. Anteeksi, mun pitää kokeilla. Mä en katsonut, missä sä olit. Anteeksi. Hiljaa, Gladys. Sitä ei vissii, kun se pitäis saada niinku tonne. Ai sinne. Ohop. Pomppu. Kö? Niin, et se niinku kimpoo tosta. Mut siihen meidän tarvitaan pitänyt... sitten, että tää pitää ottaa tämä pois. Joo. No voi kakka! Mitä täällä tapahtuu? Mitä sä teet? En mieti, ota tää portaali pois. Mis pieni ton? Sä oot siellä. Oota, terve. Niin mitä mennä. En mä tiiä. Jos mä laitan tosta sen... Tosta pitäis saa sitä pomppukeeliä. En juoha! Uhi höp. Joo, siis se tästä. Pomppukeeliä eli nyt tästä. On tulossa. Ja... Ei ku. Te mihin? Sun toi. Pitäis saada... Ei! Näin! Sun pitäis saada se taas tuonne. Eho, mikä kautta on? Ei, kun ei kun tuonne. Nyt sai sitä tonne. Niin sai sitä niin, tonne. Niin sait! Joo, se on saatu sinne aika sitten. Mutta niinku tuonne pitäisi saada se silta. Niin sä pääsisit taas pomppimaan hyppimään, mut kun sun pitäis nyt päästä taas siihen. GÄÄ! Oho, väärä! Ei! Ei! Älä tipu nyt! En!
ainakaan tahallani. Oota, pysy. Mene ylemmäs, jos sä pääset. I'm going to... Just a moment, nyt pidä kiinni. Vai... Oh! Nyt mä en voi tehdä sit mitään. Niin tuossa on tuomatta, kun siihen tarttis sitä... Sitä tarttis sitä nopeutta, sen joka on, löytyy tuolla. Täällä. Noniin. Sitten otetaan vaan, että otan tuo pois, mihin minä laitan sen. Joku toisinpäin. Noniin. Nyt katsotaan, miten tää onnistuu. Noniin. Noniin, ja nyt mun pitäisi tehdä sama. Elikkä... Sä olit siellä ja sä tulit pois. Mä en tehnyt mitään, sä vaan yhtäkkiä kimpos sieltä pois. Äläkä nyt laita sitä pois. En! En mä pysty edes laittaa sitä pois. Ja sit... Oho! Jep. Älä laita sitä pois. Anteeksi! Nyt odota. Odotan. Apua, hei! Älä täs pois sinne! Yks on kuuti on sisällä. No kun se kuuti on niinku... Tule tän. No joo. Mihin sä menit? Veit liikaa tilaa. Anteeksi. Okei, no pysytä... Pitää jostain keksiä... Oota. Mitä? Oisin voinut laittaa sinulle ne portaalit, mutta ei sitten. Meni jo. No oota. Nyt. Oho, mihin sä menit? No oikein sano! Oota. Ota pois! Otan pois, joo. Mitä tein? Pääsitkö? No minä olen tässä. Just silleen, mä en uskalla katsoa. Sitten... Toisen pitää laittaa tuo. Minä voin vaikka laittaa sen... Tämän. Niin. Mut meidän pitää hypätä yhtä aikaa. Tuohon. Joo, okei. Okay. N-Y-T. Nyt. Ah! Ei, voisi! Vittu! Hiljasti! Tämä on perseestä. Klaros kattoo silleen, voi vittu. No mut tuolla on ainakin tuo pomppukieli jo valmiiksi. Miten niin välttämättä ei tarvitse mennä? Oota, Miko kielen. Niinku näin. Au. Hyvä idea. Oota. Minä pomppaan sit siitä. Okei. Okay. Koska en nyt keksi mitään muuta taktiikkaa. Oho! Mitä? Mikä tämä on? Ai. Mä vaan yritin, että se pompi enää. No niin, nyt voi punaisen laittaa pois. Käy se punaisen laittaminen pois noinkin. Vittu! Saatana pomppukieli! Okei, okay, just tälleen. Mihin sä veet? Mene ylöspäin! Mene ylöspäin! Okei. Okay. Mene! Noni, en pääse enempää. Otetaan mä vielä vähän. Ei oo mitään. Niin, sitten heitä se jonnekin paikkaa X. Oota. Ei ku oota, meessä ensiksi ku... Meessä ensiksi. Pääsitkö? Joo, pääsin. Hyvin, pääsin. Noniin. Hän pakottaa minut tähän. Kiva, kun en muista yhtään, mitä se on näissä aluksi sanonut. En mäkään. Mikä tää on? This is cute! I want it! Hei, kato, exit. Kiva, täällä on turrettain. Yay! Ei se ole kiva, kun ne ampuu pään irti. Mitä? Oi! Ei väärä puoli! No, ainakin sitä menee lisää sinne! Täällä. Eikä tästä muka pääse! Varmasti mahun! Pitää kiertää. Hei, kuutio! Minulla on paha aavistus tästä, jos ottaa kuution. No otin sen kuitenkin. Kiertää tätä ympyrää. Ei täällä oo mitään! Ei täällä oo mitään! Sitten hetken päästä katsotaan, niin koko paikka on ihan kuorutettu. No sillähän se pitääkin olla, että pääsee yhtään mihinkään.
Ei täällä kyllä oo mitään. Vai onko? Teel on. Pääset sinä tänne sieltä. Odota. Olen ihan kielissä. Joo. No. Laita se nyt siihen! Varmasti menee! No nytte. Toi! Älä putoa kuoppaan. Putoanpa se. Oho! Terve! Siinä on kuutio. Missä kuutio? Tässä on naava edes. Niin, se vaan leiju siinä. Ai. Mä oon tarkastella tätä ja mietin, että mitä helvettiä me tehdään tää. En minä enää tiedä. Kuorotetaan tää koko sitä paikka täällä kieliin. Joo. Klaros haluaa idea. Uuden maalin pintaa. Menee varmasti koko päivä. Niin. Klaros haluaa vaan uuden maalin pintaa. Mihin me tarvitaan tätä kuutiota on se seuraava kysymys. Eiku! Nyt mie tajusin! Okei. Okay. Oo! Kun tossa oli tommonen, mie en nähnyt tota äsken. Hei! Kerro. Aamu tuo. Hitto! Siis. Miten sä saat sinne takas sieltä? Saan. Oota. Ei tossakaan! Vittu! Katri. Niin? Tule minun portaalista. In. Nyt saat. Kannattaako ampua jalkoja juureen? Kannattaa. Oho väärä vaikka. Ei! Älä mene eteenpäin siitä. Älä mene eteenpäin! Ohi! Ei! That's vittu! Tää alhaalla ei oo mitään. Haluaisitko auttaa minut sinne? Haluan. Sen takia nytten ajattelin. Tule. Mihin päin minä kävelen? Ihan sama. Et ole niin tällä peunaa. Ei tätä! Meneekö se oikeaan paikkaan? Menee. Hei! Pystytäänkö me tiputtamaan noi torret? Hei, pystytäänkö me tiputtamaan noi torretit? Ja sit siellä saat ne kato pois. Joo. Oota. Tai saanhan miekin periaatteessa, jos mä laitan niitten alle. Oota. I'm doing this. Miksi se tonne suhteen? Kunhan sä sieltä on yhden alle! Niin? No, oota, ei oota, peli. Oota. Odota, odota, mä otan siihen. I'm going in. Niin aivan kun se ei näe siitä, niin... No fuck! Mitä jos se laittaisit sen tonne seinään, se portaali? Oota. Tosi mietin, että saaks sinne. Ei saa. Noni. Lasken sinut alas. Apua! Kiitos. Portaat toimii. Se nyt on vähän silleen, kun sul täällä on siinä. se nytten niinku saa toimia. Koska minulla on nyt siellä toi juttu, me ei tarvita sitä välikohtaa ollenkaan, vaan me tarvitaan vaan se siltakohta. Aaaa! Noni, N, Y, T, nyt! Noni. Oi! Anteeksi! Oot sä nyt siellä alhaalla? Olen. Tuleeko takas sieltä? Noni, N, Y, T, nyt! Tää ei menny! N, Y, T, nyt! Perhana. Noniin, nyt irti sieltä kuutiosta. Katsos. Paitsi että mä ollaan liian korkealla. Oota. Säädän. Sehän oli oikein helppoa. Klaros on hyvin väkivaltainen. On! Eikö nytkö sä vasta huomasit sen? Mut pitiks meidän lopettaa? Piti. Ei pitäisi sitten muuta kuin morjesta. Moi moi.